Mä yritin syödä yhden tämmösen raakana. Masu tuli kipeäksi. Sitten mä yritin syödä tämmösen hedelmän. Meinasin kuolla. Joka tapauksessa tää skaalautuu aivan helvettiin. Kato vaan, etitään oikeanlainen tiimi. Tule mukaan ruokavallankumoukseen! Hankitaan kunnon rahoitus. Tätä mä kutsun innovaatioksi. Ilmastaminaa! Teistä tulee rikkaita miehiä. Tänne pitäis vaan keksi joku nimi, jotain tyyliä niinku ranskalaiset maapäivä. Se on liian hienostunut. Suomalaiset rakastaa nauriita. Naurit on ikuisia. Kuka päästi nää näpertelijät sisään? Mistä sä hankit lisää rahoitusta? Mä keksin jotain. On tämä saatanan työmo! Kasvaahan nauriskin maan alla. Älä sinä lässytä siinä. Täällä on pienemmästäkin vedetty kavereita ristille.